cycling. In 22 kilometers, and I can see all kind of things in the nature. Pyöräilen tässä 22 kilometriä semmoista lenkkiä. Täällä on kyllä jos jonkinmoista luontokappaa. Tuossa on kuopi. Äsken oli niin iso rusakko, että se oli ihan kuin kauris, pikkuinen kauris. Se oli niin iso. Tuolla on lisää kuopi. Summer evening. Nice to cycle. That is birdies. It doesn't go anywhere. I continue cycling. Bye. Jatketaanpa sitten matka. Moikka.